Keep mentioning my name, we don't like what you. I don't give a fuck. Y'all can suck my dick. I'm making pesetas while they're talking shit. Nah, I don't give a fuck. Don't waste my time for this. Yo, turn me up. No, that boy again. Damn, turn me up. Juoksitko sä tänne? Onko se niinku onko se babys? Söpö. Pikkukaveri. Pikkukaveri. Niin Raapu nyt lähdet keulimaan. Kosa se bomberi. Ei se bomberi oo sakki. Mikä bomberi? Ei kyllä kuulua hyvä. Antakaa 14 pöydältä. Pitää olla suorassa GoPro. Vittu, tää GoPro. Joo. Hyvällä näyttää. Täältä lähinnä. Näytäs vähän sitä putki tänne. tehoputkea. Meidän tehari. Itse on sama. Hyvä vaihtoa. Apikaan vakio änkkää. Vähän lyhennetty. Meneekö pessessä, niin näyttää mintiltä. Eikä tää edes tarvii enää. Eikä. Tää heitetään vittu roskiin. No asennu. Mitä vittu? Oi miten sepä! Ei kritikali. 5/5 joo. Eiköhän. Nyt se lähtee. Oi vittu, se alkaa ninja potkuille. Mä huori nuria. Sä et oo hobitti, niin sä et luota meihin. Noilla. Se otti siihen koko ajan kiinni. Nyt ottaa paperia, niin tonne ei mennä taas. Semmosia naarmuja. Onko naarmuja? Vittu siellä on naarmuja vähän. Missä? Siellä on varmaan ihan vittu. No mutta jos me ostetaan isompi tähän, niin ei tuolla tee mitään. Tuo lähtee ihan vijusti kankaan palasta. Pojat tulee tähän pesuun. Ei meidän tarvitse pestä. Mä muuten mietin, että miksi tää on tämmöinen. Meidän tarvitse pestä. Mikä on miettinyt samaa? Roope! Mitä mieltä sä oot meidän mankipala-videosta? Mitä se on? Oli ihan hyvä, nyt mulla on PV. PV on 2 kertaa parempi kuin manki. Älkää ostako mankeja, ne on paskoja. Ostakaa mankit, jos ootte neitejä. Mitä helvettiä nyt taas? Neiteen mopoa. Kattokaa kuinka paska se on. Kattokaa tätä värimaailmaa. Siinä on tämmönen. Sitten täällä oli tämmönen paska. Mikä on nyt modauttamassa se itse tekemään paskan putkea. Kattokaa tätä tulpahattua. Pistetään. No ei pistetä ees takaisin. Kauempaa vähän, niin nähdään kuinka vitun paskasti toi ketju menee tohon. Ei ketju. Sitten kattokaa tätä lokardia nippusitteellä kiinni. Ootko joku keula? Se menee tälleen se siihen. Sitten kattokaa tätä Onko toi etupumen. vinossakin vielä? Sitten tää tulee tähän ulos. Ei oo oikein koko Vähän keltaistakin löytyy täältä tai jotain. Tuolta ja. Sitten tässä on tää etujarrukaava. Missä on kytki? Se vettää raakana noi vaihteet muutenkin. Siinä vähän joo. Ja sit kato kun tää eturengas. Ei oo manki. Joku kottikärryrengas siinä. Toiminnan mies! Toiminnan mies! Heti kun kuului ääni, niin heti oli kamera. Se ottaa kypärän pois, tulee hyvä. Tohon noin oikein. Toiminnan mies Jonne. Ei voi kertoa videoa. Ei voi kertoa video. 4-5. Toiminnan mies, mitä mieltä sä oot tästä? Mitä sä oot mieltä sä oot tästä moposta? No. Näytään. Onko se mun ruohonleikkuri? Häh? Haluaisin ottaa kameran, niin
Diamond so cold, I got you. Run up on me, I'ma shoot. You smoking that gas, going crazy. I'm going crazy, yeah, I'm in the booth. Yeah. If you a snake, please do not say nothing to me. That bitch, she act like she knew me. My money stand tall, your shit just like Stewie. Engineering, that's that shit. That's that shit. Don't stop at the lights. See, boy, you a bitch, you just do it for life. What's up with the bag? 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 Put Gucci on tab, put Gucci on tab, put Gucci on tab. I know why they mad, I know why they mad, I know why they mad. What's up with the bag? What's up with the bag? Moikka Aatu! Haluatko sä Aatu soittaa YouTube-kanavan? Kerro sun YouTube-kanavan nimi. Hobby Tracing. Joo, löytyy Hobby Tracing. hyviä treenivideoita. Joo. See my diamonds in HD. I get the chicken with gravy. With Mercedes, diamonds they biting like rabies. Yo, I know that pussy got scabies. I done say out. Suck up at them by like rabies. Know that nigga sauce wetter than Barnacle. I did 8 missiles greater than Tartar Suck. I am not human, bitch, I am a robot. Just like my name is Bayana. What's up with the bag? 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 Put Gucci on tab, put Gucci on tab, put Gucci on tab. I know why they mad, I know why they mad, I know why they mad. What's up with the bag? What's up with the bag? Put Gucci on tab, I know why they mad, I know why they mad, I know why they mad. Minä olin vähän liikassa. Kappokatka se ei toimi. Ei nyt se toimi. Nyt sä oot autisti. 4 minuuttia. Mä katkasin sen.